Suuret setelit on aivan uudenlainen tietokilpailu, jossa kilpailija rikastuu välittömästi. Tosi vaikea Onko sanoa nyt hätääntynyt olo vai No nyt on helpottunut olo? hätääntynyt olo, koska ei osaa niinku yhtään sanoa, että mitä nuo kategoriat oikeasti sisältää. Otetaanko... Koska niinku... Meillä on hätäinen olo, niin otetaanko hätä? No mulle tuli taas niinku helpotus ihan niinku noin niinku... Otetaan helpotus. Mulla on semmonen fiilis nyt, että me mennään silmiä sattuu. Tästä tulee oikeesti tosi kuuma. 5 sekuntia. Herra jestas. Oikeesti tästä tulee kuuma noiden liikutellessa. Vastausvaihtoehdot ovat seuraavanlaiset. Naakka. Varpunen. Haikara. Kesykyykky. Toi ei ole lintu. Eli sit tulee kysymys, että ei oo. Ei mun mielestä. Noin 3 on ainakin varmasti. Millä nimellä pulu tunnetaan virallisesti? Kesykyyhky, sehän on kyyhky mun mielestä oikeesti. Niin joo, Haikara, varpunen, naakka. Ei jos nyt kaikki 10 sekuntia. Ei me laiteta mitään, kun haikara nyt ei varmasti oo, eikä mikään Paniikki, koska siis... 60 sekuntia on oikeesti lyhyt aika. Ja Niin kun teillä on niin paljon rahaa. Ihan sika. Mua jännittää kans oikeesti, mut kyllä se silti täytyy olla toi. Sen täytyy olla. Mut niin kuin mä sanoin, mä en tiedä näistä linnuista, että nyt niinku oikeesti kädet ristiin. Joo. Tää on varmaan kaikille ihan sika helppoa. Niin, tää on oikeesti niin. Mut oikeesti. Se ei oo naakka. Oikeesti. Vitsi mä sanon, että jos se on, niin... Oikeesti. Oikeesti. 3 kysymystä selvitetty. Tämä oli mahtavaa mun mielestä epäröinti, että laitetaanko naakalle vähän, ei kun naakalle ei laiteta, laitetaan vähän. No mut tiedätkö sä oikeesti, kun tavallaan tietää, mut sit Mut sit ei kuitenkaan, kun ei oo mitään hajuu, miltä naakka näyttää. Ja kuitenkaan tämä ei ihan mitään pelleilyä ole, kun teillä on 100 000 euroa Aivan. pelissä. Voidaan laittaa jonnekin. H2O se nyt ei ainakaan oo. Ei. GDC ei ainakaan oo. Sit toi on ainoa, missä se voi olla, mut kyllä se on niinku tää. Nyt ruvetaan oikeesti latoa jo näitä rahoja tänne. Yes. Nyt ei siinä varmaan mitään järkeä, mut paniikki kuin paniikki. Oikeesti. Oikeesti. Vitsi kun pitäis pennaa koko ajan näitä vastauksia, että onko ne oikein vai ei. Niin nyt jännittää niinku tähän mennessä kaikista eniten. Mua jännitti toi äskeinen, mut joka kysymys jännittää ihan tarpeeksi paljon. Ei, eikä siis, eihän tämmösiä niinku oikeesti tuu joka päivä vaan mietittyä. Ollaanko me kavereita vielä? Ollaan, oikeesti. Kiitos. Rahaa, en tiedä. No siellä on varmaan paljon semmosia, mitä kukaan ei tiedä, mutta se on meille oikeesti kyllä nyt helpompi aihealue. Leffat on helpompi. Okei, mulla ei tässä nyt niinku mitään hajua oikeesti. Mä en niinku edes tiennyt, että nämä 2 on leffoja. Mä tiesin, että toi on niinku leffa. Että toi nyt... Laitetaan näitä rahoja nyt. Lihakauppiaan vaimo, ensimmäinen. Mä en oo sitä kuullut oikeesti, lihakauppiaan vaimoa. Mä en oo kuullut. Siis mulla on striptease ainoa, minkä mä oon kuullut. Sinne nyt vähän enemmän. Laitetaan, koska siis mä en oikeesti... Siis tästäkin mä oon joskus kuullut jotain, mut... No mut sit me pistetään tänne. Laitetaan tää menee nyt tosi oikeesti 20 arvalla. Tää menee kyllä oikeesti. Otetaanko me vielä, vai jätetäänkö me toi Otetaanko tonne? 5 tonnia pois? 15 sekuntia. Eli nyt siellä on niinku... 10 nyt me luotetaan sekuntia. tohon korttiin sitten. Joo. Oi, siis tää on oikeesti... Mä 5 sekuntia. mä yks tyhjäks. Niin on, ei halua jättää noin tonne. Nyt oli niinku oikeesti tosi Nyt on paha. tosi paha. Nyt ei on niinku... Mä en edes tiennyt, että noin 2 on elokuvia, Heikki, oikeesti. Mikä näistä, Nyt te vaan mietitte, niinku, että mitkä näistä on elokuvia, niinkö? No siis siis kun mä en oikeesti- tiennyt, että noin 2 edes on Musta elokuvia. tuntuu, että nyt niinku... Nyt jännittää eniten. Siis nyt oikeesti, jännittää koska tää mulla ei ihan ole tästä niinku mitään hulluuteen hajua. Ei mitään hajua. Ei oo todellista. Ei oo todellista. Oikeesti. Niinku oikeesti. Mut ei voi mitään, koska mä en oikeesti tiennyt noita edes toisia leffoja. Niin... Kyllä niitä reissuja saa vielä 20 aika kivasti tehtyä. Joo, kyllä. Jotain saa. Kyllä, ja siis oikeesti... Kyllä me ollaan kokemusta rikkaampana nyt. Ei olla. Oho on Suomeen. Ja jos me nyt hävitään, niin sit me hävitään oikeesti. Joo. Ihan 45 sama, sekuntia kuitenkin. Joo, siis Oikeesti. se täytyy olla toi, koska mun mielestä Finskin koneissa Niillä on OH, aina. Ihan varma OH, että siellä SU tai aina Niinkö? täytyy olla Siis toi. mulla vaan niinku siis Ei se mun voi olla mielestä mikään muu. OH on niinku oikeesti. Se on niinku ainut mikä mulla tulee nyt niinku silleen varmana mieleen. Joo, ja nyt kun meillä on oikeasti tämän verran enää rahaa, 10 niin me ei lähdetä sekuntia. niinku ja panostaa oikeesti nyt mä voin niinku sanoa, että mihinkään. nyt ei tuu itkuu. Ei tuukaan, jos se nyt on Joo. väärin, niin ei. Joo. Sitten meni niinku sinne, että sitten ei voi mitään. Katsotaan, miten oikeasti olette visuaalisten fiilistenne kanssa. Käykää rahan luokse. Yes.
Mulla on oikeesti, Laura, nyt ihan hyvä fiilis silleen, että... Ja mullakin, koska niinku, meillä meni niin paljon rahaa Joo, äsken, niin meni. että niinku... Kyllä. Okei, mulla ei ole Linda tästä mitään hajua. Niinku oikeesti. Oikeesti ei mitään hajua. Joku niinku, mut kun pitää kahdelle laittaa. Jotenkin musta tuntuu niinku, että nää. Mulla ei ole oikeesti nyt niinku fiilistä 25 sekuntia aikaa. Oscar-palkinnon. Mikä on voittanut Oscarin? Pallosalama tai kuuraketti, oikeesti. No, mut sit me laitetaan, tehdään. Mut oot sä hyvällä mielellä? Mä oon hyvällä mielellä yhteispäätös, koska mä en oikeesti tiedä. Joo. Mulle mä luulen, että toi on niinku... 10. En mä tiedä, elät vain kahden mielestä. Joo. Ihan vaan Hantsilla meni oikeesti. Joo. Jos on, niin sit on. Sit se on. Sit se on, that's life. Onneksi That's tossa on. life. Joo. Ole nyt Jompikumpi näistä. oikeesti. Jompikumpi Oikeesti. näistä. Koska... Kauheet, jos Niin me ei mä saada tiedän. mitään. Se on niin noloa. Oikeesti. Toivotaan, että se on jompikumpi näistä. Ei. Linda oli käymässä Paulikin tehtaalla Joo, joskus. mutta siitä on niin kauan aikaa, että mä en kyllä oikeesti muista. Voi olla, että mä sekoitan vuosiluvun johonkin muuhun niitten merkkipäivään. Hyvät naiset,